Huikea savolainen tunnelma, koska ollaan Savossa ja ostetaan mansikoita. Muista valita punaisia mansikoita. Sitten tarvitaan raparperia. Tehdään läskin lisäkkeeksi, tehdään valkosipuliperunoita. Otetaan tästä hyvää valkosipulia siihen, paistetaan se peruna. Ei tehdä semmoista kermasta systeemiä. Valkosipuliperunoihin tietysti tarvii valkosipulia ja perunoita. Sitten tarvitaan sisäkiekkoa. Kyseessä on jääkiekkoilijoita, niin silloin mä luulen, että me joudutaan vähän ottaa niinku enemmän tavaraa. 2 hyvää filettä. Pippuripihville tarvitaan semmonen sinappikuorutus siihen päälle, mihin pippurit tarttuu. Siihen käytetään hunaja Dijonia. Sopii siihen, kun... Kyllä sä tiedät. Koska meillä on pippuripihvi, niin pitää tehdä kermasoosi. Pippuripihvi niin tarvii pippureita. Eli otetaan mustapippuri kokonainen, sitten valkopippuri kokonainen ja viherpippuri. Ero mikä näillä on se, että mustapippuri on itse pippuri, valkopippuri on pippuri kuorittuna ja viherpippuri on pippuri raakana. Rosepippuri ei ollenkaan pippuri, vaan se on marja. Eli perinteinen tämmönen mansikka, raparperi, klafutiini, vuoka, mansikat, raparperit, tehdään taikina, kaadetaan päälle, uuni 200 astetta, sellainen puolisen tuntia. Se lähtee sillä, rikotaan munia 4 kappaletta, sitten 2 keltuaista, 3 desiä sokeria, 1, 2, 3 ja tää vatkataan vaahdoksi. Hetkeä myöhemmin valtava vaahto, eli tämmönen hyvä munasokerivaahto, kunnon kuohkea. Sitten 150 grammaa sulatettua voita joukkoon, 2 desiä vehnäjauhoja, eikä kerralla niin, että tulee valtavat paakut. Vehnäjauhot on mukana, näyttää tältä tällä hetkellä. Sitten pannaan 3 desiä maitoa. Tämä valkoinen maito on paras tähän mun mielestä. Muun väriset ei ole niin hyviä. Siinä on maidot, taikina on valmis. Sitten otetaan raparperia. Eli kuoritaan, pilkotaan raparperi ohueksi. Sen jälkeen pannaan sokeria, annetaan olla pari tuntia jääkaapissa. Sitten irtoaa nestettä. Eli jos tässä on liikaa nestettä, niin silloin se sekoittuu tuohon taikinaan. Sitten ei tule klafutiiniä, vaan sitten tulee jotain ihan muuta. Raparperit puristetaan kuiviksi. Ettei ole liikaa nestettä, muuten tämä ei onnistu. Voideltu vuoka. Sinne levitetään raparperia. Sitten otetaan mansikkaa. Voi sekoittaa. Lisää raparperia. Eli jätetään ainakin sentti pinnasta vajaa.
Sitten taikinaa. Taikinaa ei tietysti saa panna liikaa, ettei se vuoda tonne uunin pohjalle. Sitten uuniin 200 astetta. Katsotaan puolen tunnin päästä, miltä näyttää. Klafutiinille tarvitaan soosi, eli tehdään tämmönen lime sabajone. Taas rikotaan munia, erotellaan valkuaiset keltuaisista, tai lähinnä toisinpäin. Tarvitaan 4 keltuaista, 4 ruokalusikallista sokeria, 1, 2, 3, 4. Sekoitetaan 5 ruokalusikallista viiniä, 5. Saadaan tän näköistä. Sen jälkeen raastetaan 2 limen kuori. Kuoret on seassa. Ehkä tekisi mieli laittaa vähän limemehua. Olisikohan se hyvä? Pannaan varovasti. Puolikkaan limemehu, niin ettei tule liian kirpeä. Sitten vesihauteessa vatkataan semmonen 15 minuuttia. Joku tietysti ihmettelee, että minkä takia, niin tää on tarkoitus kypsentää. Eli keltuaine pitää kypsentää, jotta siitä tulee semmonen erittäin vaahtomainen kastike. Saavutetaan joku semmonen 70 asteen lämpötila. Sitten kun se rupeaa menee yli 80-90 astetta, niin sitten se rupeaa paakkuuntumaan. Siitä tulee munakokkeli, eli tää on suhteellisen tarkka homma, mutta 100 kertaa kun tekee, niin siinä 90 kohdalla rupeaa jo onnistuu. 15 minuutin vatkaus kiehuvan veden päällä. Tulee tämmönen paksu sabajone. Ette ehkä ikinä pääse tähän, mutta lähelle on mahdollisuus päästä. Ruvetaan tekemään pääruokaa. Tehdään valkosipuliperunat, eli tänne raakapaistettu peruna. Ei tehdä mitään kermaperunoita, koska meillä on niin paljon kermaa jo soosissa. Ei valkosipuli heti alussa, mä haluan, että se niinku paistuu semmoiseksi ruskeaksi se valkosipuli, koska silloin siitä tulee ihan eri makuinen ja vähän niinku väärän makuinen, mitä mä haen, vaan mä haen semmoista, että siinä on niinku mieto, hyvä valkosipulin maku. Perunat vuokaa. Ehkä semmonen puoli tuntia, 45 minuuttia parissadassa asteessa. Perunat pitäisi olla valmiit. Nyt ruvetaan pistää lihaa, eli tässä on 2 kaunista sisäfilettä. Erittäin hyvä, täällä on rasvaakin vielä pohjalla. Laatuluokitus on hyvä. Poistetaan kalvo, eli tässä menee tämmönen kalvo, joka veitsellä pukataan sinne kevyesti alle ja sitten leikataan terävällä ohuella veitsellä niin, ettei jää paljon sitä lihaa tietenkään siihen. Ja kalvot syötetään sitten koiralle tai pannaan roskiin tai ihan mitä vaan. Ainoa mitä tästä pitää ottaa veke on tää kalvo, muutenhan tää käyttö valmistaa. Tää on yhtä helppo kuin jauheliha. Muutama sananen liha-anatomiasta. Eli tässä keskellä on kaikista paras osa tornedoo, tää pääty, filet mignon ja tonne chateaubriand. Mutta tietysti koska mä oon top-mies, niin mä käytän tätä keskiosaa. Niin leikataan 5 isoa pihviä, koska tulee 5 isoa jääkiekkomiestä, niin lähdetään semmoselle jollain 250 gramman kiekoilla liikkeelle. Ensimmäinen. Tästä voi pikkasen painaa, mutta tehdään semmoset aika jykevät pihvit. Tytöt saa vähän pienemmät. Otetaan ehkä semmoset parisataset. Niin kuin näette, niin lihaa jää yli, mutta lihaa ei ole koskaan liikaa maailmassa. Pippurimurskaus, eli pippuripihviä pannaan
hunajasinappipintaa, sen jälkeen töpötellään se tämmöisessä rouhituspippurissa. Pippurin rouhinta onnistuu ihan hyvin näinkin, eli levitetään pöydälle ja murskataan kattilassa. Pippuripihvi oleellisin vaihe on se, kun otetaan pihvi, vedetään siihen päälle hunaja dijonit, tukeva kerros. Sen jälkeen dipataan tää pihvi siihen pippuriin. Saadaan pippuripihvi. Tää toistetaan 9 kertaa. Luonnollisesti pihvit suolataan hyvällä suolalla. Ja ennen paistoa, jotta se suola imeytyisi tonne lihan sisäänkin. Kuuma pannu, öljyä pihviä, ei kun pannuu, pihviä pannuu. Pannaan vaikka pannuu. Ja pippuripuoli alaspäin. 5 pihviä mahtuu kerralla. Vedetään nämä isommat ensin. Ja sitten vedetään liekitys valtavalla liekillä. Ei kannata tehdä liesituulettimen alla. Silloin palaa koko talo, paitsi jos on vakuutukset kunnossa, niin silloin se on suositeltavaa. Pannaan kaikki pihvit takas pannuun. Sinne vierekkäin sulassa sovussa ja sitten vedetään sinne kermat joukkoon. Pääruoka on valmis. Bifat on tossa, perunat uunista. Huippuluokan valkosipuliperunat. Pippuripihvit. Tarvitaan ottimet. Loistava konjakki, kermakastike. Soosiin myös laitetaan vähän sinappia. Otetaan ensin perunat. Erittäin hyvä sabajone, sopivasti limen makuu, klafutiini, kaikki tuntee klafutiini. Tää lähtee pöytään.